Oi, tervetuloa tänne Spedes-peleihin. Meillä on täällä kilpailija Jussi. Noin Jussi. Mutta 15 sekuntia aikaa ja kaikki saada kaadettua mahdollisimman hyvällä ajalla ja helppoa. Ootsä valmis sitten? Joo. Niin, paikoillaan ne. Valmiin. Oo, kaksi kerralla. Oiko! Nyt tulee pohjattilla. Ei! Viimeinen! Se on sulla aika. Eikö kaatunut vielä? Ei kaatunut vielä. Jatkuu. Ja sieltä. 11.7. Ei ihan pääse ykköseksi, mutta loistava yritys.